Kuvassa voi huomata kalan sisäelimiä, kuten kidukset ja sydämen. Ja kuten kuvasta huomaa, kalan sisäelimet eivät erotu oikeasta kalasta yhtä selvästi kuin esimerkiksi koulun oppikirjoista. Kalan sydämen toiminta. Kalan sydän sijaitsee ruumiin etuosan vatsapuolella kalvojen muusta ruumiin ontelosta erottamassa sydänkarsinassa. Sydän on kaksilokeroinen. Sydän pumppaa veren kiduksiin, josta vaihdetaan hengityskaasut. Kiduksiin pumpattava veri on vähähappista ja kiduksista tuleva veri on runsashappista. Kalassa veri kiertää vain kerran sydämen kautta, eli verenkierto on yksinkertainen. Kun veri on kulkenut kidusten läpi, verenpaine on alhainen. Tämä lienee osasyy kalojen vaihtolämpöisyyteen. Kuvassa on uimarakko ja mätiä. Uimarakon toiminta. Uimarakko on kaloille ominainen elin. Se syntyy suolen etuosan pullistumana ja vastaa maaselkärankaisten keuhkoa. Vaikka kalat ovat vain vähän raskaampia kuin vesi, ne vajoaisivat ilman uintiliikettä pohjaan, ellei niillä olisi uimarakkoa. Uimarakolla kala säätelee painoaan vedessä. Kun kala sukeltaa syvemmälle, se vähentää ilmaa uimarakosta ja uimarakko pienenee. Kun kala nousee ylöspäin, uimarakko alkaa jälleen suurentua. Uimarakon koon säätely helpottaa kalan liikkumasta eri syvyyksissä. Pinsetit osoittavat munuaiseen. Mahalaukku, maksa ja suoli.